mini skincare. Jei. Kasvovesi. Mä en tiedä miksi mutta mä tykkään niinku ravista. Sori kun on ihan hirveä huono laatu tästä video. Laitan sen siis tämmöisellä vannulatulla serumi. Mulla on tää ordinary. Tää laatu on niinku näitä, että ette varmaan näe. Vaikka on huono laatu, koska... Joo, kyllä joku varmaan silti tän kattoo, tai ei tarvitse katsoa, mutta siis ihan sama. Mä nyt halusin vaan tehdä perus face lotion, eli kasvorasva. Sori, jos mä oon vähän outoja. Cringe. Niinku, ei tää cringe, vaan niinku cringe face, mistä mulla on tää. Sitten silmät kiinni. Meni suuhun. Body me. I wanna kill if it's gonna be gay and you know I wanna get a man. Siis, mitä tästä nyt oli? Heitä tykkäys, jos oli outo.